Moikka! Mä halusin tulla sulle nyt hetkeksi juttelemaan vähän rennommin. Eli tää ei nyt varsinaisesti ole Uinnin ABC-podcast-jakso, vaan tää on enemmänkin vain tämmöinen lyhyt ilmoitusluontoinen asia ja rento höpöttely. Uinnin ABC-podcast-jaksojahan on tullut nyt siis 31 kappaletta. Siis 31 kappaletta! Ihan mieletön määrä ja kuunteluja on lähes 10 000 tullut tämän vuoden aikana. Se on ihan älytön määrä. Kun sitä pysähtyy näin miettimään. Mä oon saanut hyviä aiheehdotuksia teiltä, kuuntelijoilta Instagramissa ja myös sähköpostilla, mutta nyt mä aion vetää hetken aikaa happea ja pidän tästä podcastista nyt tämän loppuvuoden pienen breikin. Sanotaan, että se on semmoinen pieni luova tauko niin, että mulla on taas enemmän annettavaa teille tämän podcastin parissa. Eli aiheita saa edelleen laittaa lisää. On tullut toiveita muun muassa siitä, että mitä uintiharrastus oikein maksaa. Lisäksi uintivälineistä on tullut kysymyksiä ja myös sykealueista, että millä sykealueilla uinnissa olisi hyvä harjoitella. Millaisia mittareita uinnissa voisi käyttää. Ja tähän sykealue ja tämmöinen mittarijakso, se on mulla listalla, mutta mä toivoisin, että mä saan siihen vieraan. Jonkun, joka osaa vieläkin paremmin tästä aiheesta kertoa kuin minä, koska mun tiedot on sitten semmoisia enemmän pintaraapaisuja, vaikka itse asiassa mähän on siis opiskellut hyvinvointiteknologiaa ja muun muassa Polarin tuotteita olen päässyt testailemaan ja tekemään raportteja aikanaan, kun olin työharjoittelussa kuortaneella testing labillä, jossa tehtiin tämmöistä käyttäjälähtöistä testausta. Mutta mä haluan, että siitä jaksosta tulee semmoinen, että te saatte siitä mahdollisimman paljon irti, niin siitä syystä mä etsin vielä mulle siihen vierasta. Muitakin vieraita on ensi vuoden puolella tulossa, muita uintivalmentajia muun muassa vähän jakamaan omaa oppiaan. Eli kaikkein mukavaa on kyllä tuolla mielen päällä, mutta mitä ei ole vielä lyötynä lukkoon. Ja nyt on mun aika hetken aikaa ottaa happea, happea tästä podcastista. Aion viettää pari viikkoa joululomaa, mutta ennen sitä mulla oli myös toinen asia, josta mä halusin sulle kertoa, koska nyt viimeistä kertaa tälle vuotta sun on mahdollisuus osallistua mukaan Uinnin ABC-verkkokurssille. Eli tällä Uinnin ABC-verkkokurssilla sä tuut oppimaan uimaan vapaa-uintia oikealla tekniikalla 30 päivän aikana ihan yksinkertaisten askeleiden ja selkeiden tekniikkaharjoitevideoiden avulla aika- ja paikkariippumattomasti. Ja ton kurssin jälkeen sun ei enää tarvi miettiä, että mitä, miksi, miten. Sun tulisi harjoitella sitä vapaa-uintia, että sä voit saavuttaa sun uintiunelman vuonna 2023. Eli toi kurssi starttaa tammikuussa, 2. tammikuuta, mutta ovet tolle kurssille on auki ensi viikon keskiviikkoon asti. Lisätietoja sä löydät tuolta kuvauksen linkistä, eli sieltä sä pääset tutustumaan lisää tähän Uinnin ABC-verkkokurssiin. Ja jos sulle tulee mitä tahansa mieleen siihen liittyen, niin totta kai sä voit laittaa mulle myös suoraa kysymystä tuosta kurssista. Vaikka Instagramissa nimimerkillä positiivinen pulahdus tai sähköpostilla heidi.savioja@hotmail.com. Toistakin tämmöistä verkkovalmennusta on nyt rakenteilla, mutta siitä lisää sitten ensi vuoden puolella. Nyt tällä hetkellä siinä on pilottiryhmä starttaamassa tammikuussa mun kanssa. Se on vähän tämmöinen laajempi kattaus tähän uintiin, niin että se on samalla myös vähän elämäntapa valmennusta. Voisi vaikka ajatella, että mä oon niin kuin uinnin personal trainer siinä sitten osallistujalle. Eli siinä tulee vielä enemmän semmoista henkilökohtaista valmennusta tälleen etänä. Mutta siitä tosiaan lisää myöhemmin, mutta tämä Uinnin ABC-verkkokurssi on nimenomaan sulle, jos sä haluat startata sen sun vapaa-uinnin harjoittelun tai haluat vaikka päästä kertaamaan, että mites sitä vapaa-uintia nyt oikein opeteltiinkaan tai uitiinkaan. Että jos sä oot esimerkiksi itse oppinut joskus uimaan vapaa-uintia, mutta et oikein tiedä, että teetkö sä oikeita asioita, niin tämä kurssi on myös sulle. Ja jos sä oot mukana tällä hetkellä nyt tuolla Vapauta sisäinen vesipetosi siellä maksuttomassa haasteessa, niin siellä viimeisessä koulutuksessa mä tuun vielä kertoon enemmän sitten tästä kurssista.
Muutenkin on ensi vuonna tulossa pieniä muutoksia mun työnkuvaan, kun mä mietin, että mä siis enemmän aion panostaa tähän sisällöntuotantoon, digituotteisiin sekä yksilövalmennuksiin. Tämmöisiä vähän uusia tuulia. Mutta niistä lisää, jos sua kiinnostaa nähdä ja seurata tätä mun elämää vähän muutenkin, niin kannattaa ottaa toi mun toinenkin YouTube-kanava seurantaan, eli Heidi Savioja, niin siellä muun muassa on tämmönen vlogi menossa kuin Uintivalkun elämää. Siellä vähän jaan sit enemmän sellaista, sanotaanko rennompaa sisältöä. Ja sama juttu sitten tuolla Instagramissa, että siellä jaan ihan näitä vinkkejä, uintivinkkejä kuntouimareille, mutta välillä saattaa vilahtaa myös sitä henkilökohtaisempaa elämää siellä mukana. Mut nyt muista käydä katsomassa noi linkit tuolta kuvauksesta, mut muuten me jatketaan tämän podcastin parissa sitten ensi vuoden puolella. Siihen asti, tällä puolella. Moikka!